Tervetuloa minunkin puolestani Myrsky-hankkeen osallistavan etätyön kehittäminen webinaariin. Ajatuksena on tarjota teille puolituntinen alustus teemaan, että miten osallisuutta voi lisätä etätyössä. Ja mun nimi on tosiaan Johanna Jansson ja mä työskentelen TKI-päällikkönä Centrialla. Ja tehtäviin kuuluu reilun 30 hengen asiantuntijatiimin johtaminen. Ja meillä on Centrialla tehty vapaasti etätöitä jo ennen koronaa, eli tämmöinen monipaikkaisen työn mahdollisuudet ja haasteet on ollut arkea jo pidempään meillä. Ja sitten se varsinainen syy, miksi olen juuri minä täällä tänään puhumassa teille aiheestani, on se, että mä oon töiden ohella tohtorikoulutettavana Vaasan yliopistolla. Mulla on 4. lukuvuosi alkamassa ja väitöskirja tarkastelee henkilöstöjohtamisen käytänteitä etätyössä. Sitä, että miten organisaatioiden tulisi mukauttaa heidän henkilöstöjohtamistaan, muun muassa esimerkiksi työn kontrolliin ja koordinaatioon liittyviä käytänteitä etätyöympäristöön sopivaksi. Ja tosiaan nämä mun opinnot linkittyy Vaasan yliopiston LEADIS-tutkimusryhmään, jonka kanssa on kerätty aineistoa etätyöstä ja johtamisesta sieltä koronan alkuvuosilta, alkuajoilta asti, eli vuodesta 2020 vuoteen 2022. Ja tämä LEADIS-sana tulee sanoista leading from distance, eli meitä kiinnostaa etätyö ja johtaminen organisaatioissa, ylipäätään hajautettujen organisaatioiden johtaminen. Ja tämä esitys, jota teille nyt näytän, niin pohjautuu tähän LEADISen materiaaleihin. Ja vinkkinä heti alkuun, niin kannattaa käydä sellaisella sivustolla kuin Etätyökompassi. Löytyy ihan hakupalvelimilta, eli Vaasan yliopiston sivujen alla oleva Etätyökompassi on tämmöinen etätyön tietopankki. Ja sieltä löytyy paljon hyödyllistä tietoa etätyön tueksi niin kuin työnantajan näkökulmasta kuin sitten työntekijöille ja hyvinvointiin ja vuorovaikutukseenkin liittyen. Työelämässä on tosiaan tällä hetkellä meneillään iso paradigman muutos, sitä voisi kutsua tällä tavalla. Ja se olisi todennäköisesti tapahtunut myös ilman pandemiaa, mutta sitten korona sai sen tapahtumaan paljon nopeammin. Ja tämä koskee erityisesti tietointensiivistä työtä, eli sellaista työtä, jota voi tehdä etänä periaatteessa mistä tahansa niiden tehtävien luonteen vuoksi. Ja jos mietitään aikaa ennen koronaa, niin silloin voisi ajatella, että etätyötä teki vain vähemmistö tai että se oli satunnaista, että oli vain muutamia kokoaikaisia etätyöntekijöitä. Kun taas sitten pandemia-aikana se tilanne kääntyi sitten päälaelleen. Eli toimistossa oli yhtäkkiä se vähemmistö työntekijöistä ja suurin osa oli etänä sitten terveys- ja turvallisuussyistä. Ja tällä hetkellä me ollaan niin kutsutussa hybriditilassa, jossa me yhdistetään etätyötä ja sitä toimistotyöskentelyä, että ollaan aika vapaastikin toimistoissa ja niiden ulkopuolella. Ja voisi sanoa, että me ollaan siirtymässä kohti paikkariippumatonta työskentelyä, eli tarkoittaen sitä, että työ ei enää välttämättä edes määritä sitä, missä ihmiset asuu. Ja tämä muutos näyttää tosiaan, voisi sanoa, että se näyttää aika väistämättömältä. Ja nyt olisi sitten kysymys oikeastaan se, että miten me voidaan ylläpitää ja rakentaa sitä yhteisöllisyyttä ja osallisuuden tunnetta tällaisessa virtuaalisessa työyhteisössä, joka yhä laajemmin toimii virtuaalisesti. Ja se yhteisöllisyys ja osallisuus linkittyy nimenomaan siihen vuorovaikutukseen, ja se vuorovaikutus on se pohja sille osallisuudelle, ja linkittyy myös siihen niin kuin yksilön rooliin siellä organisaatiossa. Ja mitä enemmän me sitä osallisuutta ja yhteisöllistä pystytään tukemaan, niin se on samalla sitä, että me tuetaan ja edistetään vahvoja ja terveitä organisaatioita, joissa ihmisillä on hyvä olla töissä. Ja osallisuuden määritelmästä lyhyesti se, että kyse on siitä, että yksilön kokemus siitä, että he kuuluu osaksi jotain ja kokevat että heillä on mahdollisuuksia vaikuttaa. Ja se osallisuus ilmenee sitä, että he kokee, että heitä arvostetaan ja heihin luotetaan ja sen kaiken pohjana on vuorovaikutus. Eli oikeastaan kokemus siitä kuulluksi ja nähdyksi tulemisesta. Ja tavallaan silloin, kun ihmiset tulee kuulluksi ja nähdyksi, niin se puolestaan sit vahvistaa sitä yhteisöllisyyttä, että sitoutumista siihen työyhteisöön ja tunnetta siitä yhteenkuuluvuudesta.
No, ennen kuin mennään vielä itse teemaan, niin vähän tästä kontekstista ja laajuudesta, että kuinka isosta ilmiöstä tässä on oikeastaan kyse. Että on koonnut muutamia lukuja siitä, että jotka kertoo siitä, että Suomi on edelläkävijä tai yksi maailman johtavista maista etätyössä. Ennen korona-aikaa niin noin 23% suomalaisista teki etätyötä säännöllisesti. Se saattaa olla päivittäin, viikoittain tai kuukausittain ennen pandemiaa, mutta he näkivät, että he tekevät sitä kuitenkin säännöllisellä rytmillä. Ja vastaava luku sitten EU:ssa oli vain 5%, eli harvempi kuin 1/20. Sitten kun tuli pandemia, niin Eurofoundin EU-tason tutkimus osoitti, että Suomi oli nopeimmin etätöihin siirtynyt EU-maista, eli 60% tähän kyselyyn vastaajista ilmoitti siirtyneensä etätyöhön, kun taas sitten EU:ssa vastaava luku oli 37%. Ja sitten viime vuonna, kun pandemiatilanne alkoi jo rauhoittua, niin se etätyötä tekevien määrä on toki tasaantunut ja ihmisiä on palannut toimistoille, mutta edelleen lukemat on korkeammat kuin ennen pandemiaa. No, sitten vuorovaikutuksesta, joka on tosiaan se osallisuuden perusta. Eli osallisuus syntyy siellä vuorovaikutuksessa ja sehän on kokenut merkittävän mullistuksen tämän etätyön laajentuessa. Nämä muutokset on hyvä pitää muistissa, kun pohtii sitä osallisuutta siellä omassa organisaatiossa. Ja nämä havainnot, mitä tässä nyt esitän vuorovaikutuksen muutoksista, niin on tosiaan sieltä meidän Leadis-tutkimusryhmän aineistosta koottua. Eli me ollaan tutkittu organisaatioita siellä korona-aikana. Ja esille tuli muun muassa se, että se yhteydenpidon määrä on vähentynyt ja tuntuu, että on semmoinen kynnys sille kontaktiottamiselle. Että jäädään usein yksin niiden asioiden kanssa ja jotenkin sinne kaikki vuorovaikutus vaatii sen päätöksen, että laittaa viestin tai soittaa. Että semmoista spontaania vuorovaikutusta ei samalla lailla enää ole. Ja myöskin sitten se heikentynyt sosiaalisen yhteydenpidon laatu, että on se ajatus siitä, että ei haluta häiritä työkavereita niillä yhteydenotoilla. Ja koetaan, että verkostot on kaventunut, että ei olla enää, tai ollaan yhteydessä vaan niiden lähimpien kanssa, että ei se synny helposti enää samalla lailla uusia kontakteja kuin sitten taas toimistolla. Ja osa kokee myös, että on jääneet tiedon kulun suhteen vähän pimentoon, että ei saa riittävästi työhönsä liittyvää tietoa. Ja sitten kokevat myös eristyneisyyttä ja kuormittuvuutta, että kun ollaan yksin siellä kotitoimistolla, niin sitten saattaa pienetkin asiat tuntua isommilta ja ei ole työkaveria, kenen kanssa jakaa niitä päivän tapahtumia tai kysyä nopeasti apua. Mutta sitten kuitenkin on myös paljon positiivista havaittu. Eli se virtuaalinen yhteydenpito koetaan nopeaksi ja helpoksi. Eli että tavallaan, että vaikka koetaankin, että saattaa olla kynnystä ottaa yhteydessä, niin etenkin alaiset kertoo siitä, että esihenkilöt on helpommin tavoitettavissa ja tasapuolisemmin kaikille tavoitettavissa kuin siellä toimistoilla. Ja sitten taas toisaalta, että se yhteydenpito on kontrolloitavissa, eli sitä pystytään säätelemään itse paremmin, eli voi mennä offline-tilaan halutessaan. Ja sitten tällaisille yksityisille keskusteluille, kahdenkeskisille keskusteluille on ollut helpompi järjestää luottamuksellista tilaa siellä virtuaalimaailmassa, kun taas toimistolla sitten pitää etsiä se rauhallinen nurkka, jossa voi keskustella asioista. Ja osa jopa koki, että oma verkosto on laajentunut, että tavallaan, että ollaan toimistolla oltu ensisijaisesti oman porukan kesken, mutta sitten näissä virtuaalitapaamisissa etätyön myötä on tutustuttu vaikka toisella paikkakunnalla oleviin omiin tiimiläisiin, joiden kanssa ei olla oltu aikaisemmin niin tuttuja. Ja sitten tutkimustuloksista vielä tilastollisesta aineistosta, jota meillä oli käytössä, niin nousi merkittävänä tämä kameran käytön merkitys, että sitä ei tulisi missään nimessä aliarvioida. Eli se tilastollinen kyselyaineisto meillä siellä osoitti, että mitä enemmän kollegojen kanssa pidetään kameraa päällä etäpalavereissa verrattuna, että se olisi suljettuna, niin sitä vähäisempää oli se työyksinäisyyden kokemus. Ja toisaalta sitten taas, että mitä enemmän esihenkilöt ja alaiset piti keskenään tällaisia videovälitteisiä palavereita, niin sitä todennäköisemmin se kahdenvälinen esihenkilö-alaissuhde oli jopa parantunut se etätyöjakson aikana, vaikka oltiin etänä toisistaan.
sitä osallisuutta siellä omassa työarjessa ja organisaatiossa voi pysähtyä tarkistelemaan tämmöisen kuvion avulla. Ja tämä osallisuuden määritelmään tosiaan liittyy se johonkin kuuluminen ja ihmisten osallistaminen ja se, että millä tavalla nämä toteutuu siellä organisaatiossa. No siellä ykköstasolla tämä on semmoinen, mikä tapahtuu helposti etätyössä, kun ensinnäkin on se kynnys sinne yhteydenottoihin ja toisaalta tarve sille viestinnälle ja tiedonkululle on suuri. Eli se, että viestitään vain yksisuuntaisesti, ei välttämättä että odotetaan vastausta, että tämä on niin kuin enemmän semmoinen tiedotustaso, tämä ykköstaso. Sitten kakkostasolla syntyy jonkunlaista vuorovaikutusta, että toinen osapuoli tulee kuulluksi, kysytään näkemyksiä ja mielipiteitä siltä kollegalta ja työkaverilta. Ja sitten siellä kolmostasolla kokoonnutaan jo yhdessä isommalla porukalla sen yhteisen asian ääreen, heitellään ideoita, mietitään yhdessä, etsitään eri näkökulmia asioihin. Ja nelostasolla tehdään jo yhdessä päätöksiä, eli osallistetaan ihmisiä siihen päätöksentekoon ja annetaan vaikutusvaltaa niihin yhteisiin asioihin. Ja sitten siellä vitostasolla puhutaan siitä, että osallistetaan henkilöstöä siihen toimintaan, eli annetaan vastuuta, sitoutetaan yhdessä siihen tekemiseen, joka sitten tuo sitä merkityksellisyyttä siihen omaan työhön. Ja se, että siinä osallistamisessa voidaan saavuttaa se vitostaso, niin se vaatii osallisuuden johtamista. Eli se, että oikeasti käytetään aikaa siihen, että tuodaan ihmisiä yhteen, huomioidaan yksilöiden mielipiteet, annetaan aikaa keskustelulle ja myös jaetaan sitten vastuuta ja rakennetaan tällä tavalla sitä luottamusta. Ja erityisesti esihenkilöiden tulisi hallita näitä menetelmiä, joilla sitä työyhteisöä voidaan ohjata toimimaan tuonne vitostason suuntaan. Se, että olisi niin kuin käytänteitä siihen, että miten viestitään ja miten meillä ollaan vuorovaikutuksessa työyhteisön kesken. Sitten seuraavilla sivuilla mä annan muutamia esimerkkejä konkretiaa siitä, että mitä tämän osallistamisen tai osallisuuden vahvistamiseksi voisi tehdä siellä etätyössä. Yksi tämmöinen hyvin käytetty menetelmä on tämmöinen yksin, kaksin, kaikki, me, we, us-menetelmä, joka on tapa fasilitoida keskustelua ja osallistaa tasapuolisesti organisaation eri toimijoita siihen tekemiseen ja keskusteluun. Ja ajatuksena on nimenomaan se, että tasataan sitä hiljaisten ja äänekkäiden vuorovaikutusta. Eli siellä me-tasolla, yksin tasolla, niin lähdetään siitä omasta pohdinnasta, eli annetaan jokaiselle mahdollisuus muodostaa henkilökohtainen näkemys asiasta. Ja silloin kun pysähdytään siihen tavallaan pohtii niitä asioita ensin itse, niin se jäsentää sitä yhteistä keskustelua sitten myöhemmin. Ja varsinkin, että jos ollaan etäpalaverissa, niin tämä on tapa sitten antaa lupa olla hiljaa siellä palaverissa, että oikeasti voidaan hetkeksi hiljentyä se asian äärelle ja miettiä, mitä on sanottavaa itsellä tästä asiasta. Ja tämä on myös tapa sitten aktivoida niitä hiljaisempia ja hitaammin syttyviä, jotta he ehtivät prosessoida asioita. Sitten toisena voidaan siirtyä sinne we-tasolle, eli pienryhmiin tai pareittain muodostamaan näkemyksiä siitä keskustelusta asiasta tai teemasta. Ja tavallaan tämmöinen pienryhmä tai parikeskustelu on turvallinen ympäristö sitten kertoa niitä omia ajatuksia kahden kesken, kuin sit versus, että niitä pitäisi esittää suuremmalle ryhmälle. Ja toisaalta myös sitten tässä, kun niitä ajatuksia jaetaan pienessä ryhmässä ja sitten kun mennään sinne organisaatiotasolle tähän kolmannelle AS-tasolle, eli sille isomman keskustelun tasolle, niin silloin voi esittää myös sen ryhmän näkemyksiä, ei välttämättä tarvitse puhua niistä pelkästään omista näkemyksistä, että se on myös niin kuin turvallista, että pääsee kertomaan sen meidän yhdessä muodostetun näkemyksen. Ja sitten tosiaan täällä kolmannella tasolla, eli täällä AS-tasolla, niin mennään sinne yhteisen isompaan keskusteluun, jossa muodostetaan se meidän organisaation tai meidän tiimin yhteinen näkemys tästä asiasta. Ja silloin, kun on käyty sitä henkilökohtaista pohdintaa ja pienryhmäkeskustelua, niin tämä yhteinen keskustelu on silloin jäsentyneempää, kun siitä on tehty niitä aiempia steppejä. Ja tämä sopii niin yksittäisiin palavereihin käytettäväksi tämä malli, kuin sitten, että ylipäätään kun mietitään, että miten sitä organisaatio-osallisuutta
voidaan tukea tämän tyyppisen osallisuutta tukevan kulttuuria, niin miten sitä voidaan kehittää. Tämä on yksi tapa osallistaa niin kuin ihmisiä. No sitten tämä etätyöaika toi organisaatioissa prosessien heikkoudet esiin, jos näin voi sanoa. Että ne organisaatiot, joilla oli käytänteitä ja työkaluja käytössä ja prosessien tukena ennen koronaa, niin heille se siirtyminen etätyöhön oli vaivattomampaa. Että jos oli säännölliset viikkopalaverit, oli tieto, mistä infoa löytyi ja oli semmoista struktuuria siinä arjessa ja yhteisiä pelisääntöjä, niin ne organisaatiot siirtyi niin kuin helpommin siihen etätyömoodiin. Eli pohjimmiltaan on kyse siitä pelisääntöjen luomisesta ja ne korostuu siellä etätyöympäristössä. Eli tavallaan tämmöiset, niin kuin tämä yhdessäolo ja vuorovaikutus toimii helpommin ja sanattomammin siellä toimistolla, mutta sitten kun mennään etämoodiin, niin se vaatii, että ne asiat sanotaan ääneen. Eli se, että on se yhteiset pelisäännöt ja sitten se yksilön kokemus siitä, että pystyy vaikuttamaan asioihin. Ja tuossa on muutamia juttuja, mitä on listattuna, että mistä kannattaisi sen oman tiimin kesken sopia silloin, kun toimitaan etänä. Se, että milloin me tehdään töitä, miten me viestitään, missä kanavissa ja mitä kanavia käytetään minkäkin tyyppiseen viestintään, millä tavalla me tehdään päätöksiä, kuinka usein me kohdataan ja ylipäätään, että miten me käyttäydytään silloin, kun me ollaan etätyössä. Ja tavallaan, että ihan samalla lailla kuin meillä toimistotyössä tulee vastaan tai lähityössä toimistolla ollessa tulee monenlaisia työhaasteita vastaan, niin miten me kohdataan ja käsitellään niitä silloin, kun me ei olla fyysisesti samassa paikassa. Eli tällaisten pelisääntöjen sanottaminen ja pohdinta yhdessä niin selkeyttää sitä arkea. Sitten siitä, että tosiaan että yhteisissä pelisäännöissä on keskeistä se, että luotaisiin rutiinit sinne vuorovaikutukseen, että miten me toimitaan keskenämme. Ja tässä on nyt vasemmalla ajatuksia siitä, että viestintäkanavista, eli tavallaan pitäisi tunnistaa niitä viestintäkanavia, että mitä käytetään mihinkin tarkoitukseen. Et silloin se tiedonkulku tehostuu ja tulee myös tai tunne siitä, että sitä tietoa tulvii sinne siellä etätyössä ja kotitoimistolle, että se tietotulva niin alkaa tuntua jotenkin hallittavammalta, kun näitä asioita on pohdittu yhdessä. Eli lähtee ihan pohtimaan sitä, että mitä tiedotetaan missäkin ja kuka tiedottaa, mitä asioita tulee esimerkiksi intranetin kautta, mitä taltioidaan ryhmätyötiloihin, missä kanavoissa voi käydä niitä vapaamuotoisia keskusteluja ja mitä kautta me tavoitetaan toisemme silloin, kun on kiireellistä asiaa. Onko se esimerkiksi chatti tai puhelinsoitto ja mitkä ylipäätään vasteajat näille eri viestintäkanavien käyttämiselle. Se, että jos me lähetetään sähköpostia, niin millä vasteajalle me voidaan odottaa, että työkaveri siihen vastaa. Eli näiden pelisääntöjen luominen viestintäkanaville, mitkä viestit ja mihin kanaviin. Ja toiseksi olisi keskeistä se tasapainon etsiminen sinne tapaamisiin ja tavallaan suunnitelmallisuus siihen vuorovaikutukset, millaista se siellä arjessa on. Ja kuten tuossa edellä niin totesin, niin spontaanit tapaamiset on vähentynyt siinä etätyössä, eli on noussut tarve tällaisille suunnitelmallisille kohtaamisille. Eli se spontaanius on suunniteltava osaksi sitä arkea. Ja toiseksi myös huomiona se, että etäpalaverit on tässä korona-aikana huomattiin, että ne on aika asiapainotteisia, eli sieltä puuttuu se vapaamuotoinen yhdessäolo, joka on kuitenkin osa sitä tärkeä osa sitä organisaation yhteisöllisyyttä ja osallisuutta ja sitä me-kuuluvuuden tunnetta luovaa tekemistä. Kun se on jäänyt pois, niin niille olisi niin kuin raivattava tilaa siellä arjessa. Ja sitten myös se, että kun niiden palaverien määrä on selkeästi lisääntynyt tässä etäaikana, että asioista pitää kokoontua palaverin ääreen, niin tällainen rytmitys myös tasapainottaa sitä omaa kalenteria ja auttaa sen hallinnassa. Eli tässä rakenteessa ajatuksena se, että on ne kahdenkeskiset one-to-one kohtaamiset, tiimiyhteiset kohtaamiset ja koko organisaatio koskeva tapaamiset. Tavallaan, että miten näitä jokaisessa organisaatiossa ja kukin lähtisi rakentamaan sitten niin kuin päivä, viikko ja kuukausi- tai vuositasolla. Ja tämä on nyt vain yksi malli, että jokaisen on mukautettava ja mietittävä sen oman organisaation kannalta se sopiva aikaväli ja
ja tavallaan tavat rakentaa sitä suunnitelmallista kohtaamista. No sitten annan yhden esimerkin, tai yhteen esimerkkiin on koottu tähän, että mitä se osallistava työskentely etänä miltä se voisi näyttää ideaalitilanteessa. Eli puhutaan tässä hybridivuorovaikutuksesta, että meillä on tilanne, että meillä on osa porukasta etänä ja osa porukasta toimistolla, niin mitä kaikkea siihen vuorovaikutukseen ja palaverointiin liittyen pitäisi huomioida. Ensinnäkin, että se organisaatio olisi luonut etäpalaverikäytänteet, että palaverien sisältö on lähetetty etukäteen jo niille osallistuville tahoille pohdittavaksi. Ja se, että tavallaan että niitä on ehtinyt prosessoida, niin kuin tuon MIVI-mallin mukaisesti, niihin on ehtinyt valmistautua itseksensä. Että mistä asioista tullaan kysymään ja mistä odotetaan mielipiteitä. Sitten myös se, että ollaan sovittu siitä kameran käytöstä, että miten meillä organisaatiossa tai tässä palaverissa tiimissä ylipäätään käytetään kameraa. Ja miten siihen palavereihin osallistutaan, että onko tämä palaveri semmoinen, että voi olla pelkästään kuulolla vai se, että odotetaanko siinä palaverissa vuorovaikutusta kaikilta osallistujilta. Ja sitten se palaverin koollekutsuja voi siinä jo ennen palaveria osallistua ja lisätä niiden muiden aktiivisuutta antamalla eri rooleja. Eli se, että joku vastaa sisällöstä ja on se puheenjohtaja ja joku toimii sitten co-hostina, eli tämmöisenä apulaisena siinä palaverissa, että huolehtii vaikka tekniikasta ja chatista ja klikkailee osallistujat sisälle ja antaa niin kuin tämmöisiä assistenttitehtäviä. Ja sitten taas joku tekee vaikka muistiinpanoja. Eli kaikki tämmöinen roolitus lisää sitä osallisuutta siihen palaveriin. No, mitä se osallisuus siinä palaveriaikana sitten, niin tosiaan se puheenjohtaja tai sitä, kuka sen on koolle kutsunut, niin vastaa tai huolehtii siitä, että kaikki osallistetaan siihen palaveriin. Ja tiedän tuolta Leadis-materiaalista ja niistä meidän tutkimusorganisaatioista tai niitä, ketä on tutkittu, niin he kertoi nimenensä tai yksi organisaatio kertoo kouluttaneensa tällaisia fasilitaattoreita vetämään etäkokouksia. Eli he ei tunne itse asiaa, mutta he osaa sen kokoustekniikan niin, että heitä voi pyytää johtamaan kokouksia, mikä taas sit puolestaan vahvistaa sitä, että luodaan sitä osallisuutta ja saadaan niistä etäpalavereista enemmän irti, kun siellä on koulutettu fasilitaattori. Ja niin kuin tuossa mainitsin, että kun se spontaanius on jäänyt pois, niin se spontaanius ja semmoinen epävirallinen pitäisi ottaa osaksi sitä virallista agendaa. Ja mä palaan tähän vielä seuraavalla kalvolla tarkemmin, että mitä se voisi olla. Ja sitten tämmöisellä herättelevällä, kiertävällä puheenvuorolla, niin kuin tässä oli meillä aluksi äsken palaverin alkaessa, niin varmistutaan myös siitä, että kaikki on mukana ja huomioitu. Ja sitten siinä palaverin aikana niin se, kuka puhetta johtaa, niin kiinnittäisi huomiota siihen, että miten kysymykset asetellaan. Että tällaiset avoimet kysymykset ruokkii keskustelua paremmin kuin sellaiset kysymykset, joihin voi vastata kyllä ei. Että mieluummin niin kuin miten ja miksi kysymyksillä niin saa synnytettyä sitä keskustelua. No sitten tasa-arvosta, niin nyt on puhunut paljon siitä, että mitä palaverin järjestäjä ja koollekutsujan pitäisi huomioida, mutta ihan yhtä lailla vastuu sitä palaverin synnyttämästä osallisuuden tunteesta ja osallisuudesta niin on niiden osallistujien vastuulla. Että tullaan valmistautuneena ja tullaan paikalle niin, että ollaan halukkaina osallistua keskusteluun, että ei voi istua niin sanotusti pussi päässä. Että jos vertaa vaikka semmoiseen tilanteeseen, että pidetään palaveria toimistolla ja yksi osallistuja siellä neukkarissa ei puhu sanaakaan, niin kyllähän se herättää huomiota tai ihmetystä sen tunnin aikana. Että tavallaan pitäisi päästä siihen samaan ajatukseen, että kukaan ei myöskään etäpalaverissa voi istua koko palaveria hiljaa. Ja sitten siihen osallisuuteen kuuluu myös se, että tunnistetaan ne yksilölliset erot ja kunnioitetaan niitä, että huomioidaan se siinä vuorovaikutuksessa. Että kenenkään ei tarvitsisi tuntea siitä syyllisyyttä, että on luonteeltaan se hiljaisempi tai on sitten se sanavallissa mielellään äänessä. Että tavallaan että se kuulluksi tuleminen tarkoittaa sitä, että näitä eri persoonallisuuksien ominaisuuksia tasataan sillä osallistamisen keinoilla. Ja toki se, että tekniikan ja teknologian tulee toimia, mutta vielä tärkeämpää on se, että miten me kohdataan siinä palaverissa ja tapaamisissa toisemme. Se, että on oikeasti
valmis kuuntelemaan, eikä vaan valmistaudu siihen omaan puheenvuorensa, vaan on se kuuntelemisen taito ja myöskin rakentava tai taito puhua ja keskustella rakentavasti ja sellainen aito kiinnostus siihen toisten eriäviä mielipiteitä ja näkemyksiä kohtaan, että ei runnota sitä omaa agendaa läpi laput sille, vaan oikeasti aidosti ollaan kiinnostuneita, että toiset ajattelee asioista toisella tavalla. Ja sitten tasa-arvotyö tuo myös se, että kaikilla on pääsy sinne yhteisiin dokumentteihin. Että ei ole esimerkiksi sellainen tilanne, että ollaan hybridikokouksessa paikan päällä ja meillä on neukkarissa flappitaulu, joka ei välttämättä edes näy sinne kamerayhteyksien päähän. Tai sitten, että meillä on sähköinen työtila, jota ne paikalla olijat ei pysty siinä tilanteessa käyttämään. Että tavallaan, että meillä on yksi yhteinen paikka sähköisenä, joka on kaikilla on pääsy siinä palaverin aikana siihen. Ja sitten yhteydenpidosta, että miten me kommunikoidaan se itse palaverin ulkopuolella, niin käytänteitä siihen. Eli mietittäisiin jo siinä vaiheessa, kun me kutsutaan palavereita koolle, että onko siellä niitä nice to have mukana tyyppejä, että semmoisia, että kannattaako kaikkia oikeasti kutsua, että ketä on nyt kutsumassa. Että ei täytetä turhan kollegoiden kalenteria, että riittääkö osalle, että tieto menee vain tästä palaverin niin kuin sisällöstä sitten myöhemmin ja ketä täytyy oikeasti saada paikalle. Ja se, että onko tarpeen pitää useampia kokouksia, se, että meillä on niin kuin tiheästi kokouksia vai se, että meillä on sitten harvemmin kokouksia, joihin me ollaan valmistauduttu kunnolla, ja ne vie asiaa eteenpäin. Ja sitten siihen yhteydenpidon käytänteisiin, mistä tuossa aikaisemmin mihin viittasin, niin se, että meillä olisi työaikojen suojelu, että kommunikoidaan työajalla eikä työajan ulkopuolella näistä asioista, liittyy sinne yhteisiin pelisääntöihin siitä tavoitettavuudesta. Ja sitten, että kun meillä on tiettyyn teemaan liittyvät asiat ja niiden käsittely, niillä olisi se yhteinen paikka sovittu siellä organisaatiossa viestintäkanavien käytön mukaan, että mihin ne asiat tallennetaan niin, että ne löytyy kaikille helposti ja ne on kaikille tasavertaisesti saatavilla. Sitten vielä lopuksi palataan 2 esimerkkiin. Eli ensimmäisenä tähän ajatukseen siitä epävirallisesta osuudesta osana sitä virallista normaalia arkea. Ja se on ehkä tässä, varsinkin silloin korona-aikana, kun oltiin niin intensiivisesti kotona, niin sen spontaanin vapaamuotoisen keskustelun puute teki niistä etätyöpäivistä raskaita. Että ne päivät muuttu helpoksi semmoiseksi Teams-maratoniksi, harmaaksi mössöksi, jos ei siellä ollut yhtään semmoista niin kuin vapaamuotoista keskustelua, joka normaalisti toimistolla syntyy siinä, kun liikutaan neukkariin ja sieltä pois, niin syntyy se keskustelu. Ja se saattaa tuntua triviaalilta siinä etävuorovaikutuksessa, että sille luodaan väkisin tilaa, mutta se on oikeastaan ainut tapa, että sille raivataan tilaa ja siitä tehdään organisaation kulttuuri. Esimerkiksi vaikka, että 5 minuuttia palaverin alusta käytetään semmoiseen vapaamuotoisen keskusteluun. Se voi olla kuulumisten kysymistä tai joku muu kysymys siihen palaverin alkuun, että miten saadaan kaikki osallistumaan ja puhumaan ehkä jostain muusta kuin siitä itse työnteosta just siihen hetkeen. Ja jos meillä on esimerkiksi työyhteisössä tämmöisiä rutiininomaisia palavereja, jotka toistuu vaikka viikko- tai kuukausipalaverit, niin yksi tapa osallistaa niin on se, että kierrätetään vaikka sitä puheenjohtajan vuoroa siellä palavereissa. Ja sitten se, että puhuttiin sitä avoimista kysymyksistä osallisuutta lisäävänä tekijänä palavereissa, eli kun on sitä osallistavaa osuutta siellä osana sitä virallista, niin siihen voi käyttää erilaisia työkaluja sen osallistavan osuuden tukena. Esimerkiksi Miro ja Mentimeter on esimerkkejä tästä. Ja sitten vielä toinen esimerkki yhdestä organisaatiosta, jolla tällä tavalla, eli varhaisen tuen mallin päivittämisellä, eräs organisaatio pyrki lisäämään sitä vuorovaikutusta ja osallisuutta siellä etätyöpäivissä. Eli he nimesi kollegoista tämmöisiä hyvinvointipareja, eli kollegat rupesivat vähän pitää tarkemmin silmällä sitä työkaverin vointia ja työkaverin hyvinvointia ja tekemistä, ja se samalla synnytti vuorovaikutusta tässä etätyössä. Ja ajatuksena oli, että madalletaan sitä kynnystä ja ilmaista huoli siitä toisen hyvinvoinnista, että on ok sanoa työkaverille, että musta näyttää nyt, että sä oot kuormittunut ja
pitäisikö asialle tehdä jotain, että pystytään kahdenkeskisesti ottaa niitä asioita esille. Ja toisaalta myös siihen malliin liittyy myös se, että tiedettiin, että on matala kynnys, tarvittaisiin myös kertoa esihenkilölle niistä omista havainnoista. Kiitoksia. Tällaisia ajatuksia osallistavasta etätyöstä.